Niin kyllä. Heittää käsin. No meni se hinkkaa aina. Sitä anna mennä vaan. Pakara pitkälle taakse. Muista ihan oikeaoppinen kyykky. Mahdollisimman syvälle. Joo, hyvä. Alemmas. Hyvä. Voin sanoa, että huomenna on noin. Ja niitä yleensä kaikki tukilihaksista tulee aika kivan kipeäksi. Hyvä. Anna mennä vaan pakara taakse, ilmavartalo eteen. 4 vielä. 1. 2. Oikein hyvä. Hyvä. Sitten rauhallisesti menet sinne pyllylle. Joo. Sinne. Mä vedän sua vähän tänne päin, niin sitten tulee. Kokeillaan kumpi tuntuu ikävämmältä. Sitten lähtee pakara ylös. Kumpi on pahempi verrattuna siihen aikaisempaan? Siis ei liikkeeseen, vaan tähän samaan. Se ottaa paremmin eteen takaisin pakarissa, kun se on edempänä. Joo. Että tää menee puoliksi. Okei, se tulee enemmän sinne. Vaihdetaan ensin kokeillaan eri kohtia. Niin. Oikein hyvä, no mennään vaan. Pidä lantio ylempänä. Siellä koko ajan. Se on ihan eri liike. Eli pakara tiukkana, lantio mahdollisimman korkealla. Kerta riittää. Sitten se jalka ristii toisen yli. Joo. Pyörähit sinne. Hyvä. Ja sitten lähti se vatsa. Eli ihan ylös se pyrstö sinne. Just ja rauhallinen palautus. Menet sinne ihan ylös niin kuin linkkuaset. Noin. Ja hidas palautus. Selkä ei mene alhaalla notkolle. Hallitset sen. Just noin. Vielä tehdään. Pari vielä, kun menee noin kivasti. Ja 1. Ja siis jälkeen tuli ne punnerukset vielä. Aivan loistavaa. Anna mennä vaan. Ihan törkeä hyvin. Yleensä kun kehutaan näin paljon, niin on jotain taka-ajatuksia. Vielä. Jotain kiva. Hyvä, se riittää. Harjoitellaan tekniikkaa. Aivan loistavaa.